Moikka vaan kaikille! Tänään me jatketaan meidän Palworld-peliä ja tässä mä juuri sain tämän farmin valmiiksi. Jäätiin siis viime jaksossa siihen, että mä tein tämän farmin meille. Voi ei, noi on nälkäisiä noi meidän kaverit. Täytyy katsoa, että onko siellä ruokapaikassa ruokaa noille. Mitä enemmän sun tulee näitä sun omia orjia, niin sitä enemmän ne haluaisit koko ajan ruokaa. Eli tässä jaksossa ideana olisi hakea vähän lisää noita orjia meille. Ja ensinnäkin mun pitää korjata mun työkalut ja pitää kerää vähän puuta, mutta nyt siellä kasvaa, kuulkaa, red berries, eli marjoja. Pystyisinkö mä rakentaa sen workbenchin? Siihen tarvii just puuta. Ja mun pitää just hakkaa sitä puuta. Nää siis osaa hakata vaan täällä kiveä, ja niinku nää hakkaa sitä paljon. Eli se on itse asiassa järkevää rakentaa sun base johonkin, missä on paljon kiviä ja tällaisia, koska noin hakkaa niitä sitten koko ajan. Mä valitsin kyllä kauniin paikan tälle mun talolle. Mä haluaisin tehdä tähän muuten katonkin. Tehdään meille nyt ekana tää repair-juttu, eli tällä sä voit korjata sun työkalut, kun ne menee rikki. Eli ne ei mene kokonaan rikki, että sun ei tarvi koko ajan buildaa uusia. Tuolla muuten kasvaa meidän marjat jo. Mä haluun tommosen eläimen, mikä tuolla kävelee. Meillä ei vielä erenkaan meillä otettu tollasti. Mä en oo ihan varma, mitä noi tekee. Syödään vähän ruokaa. Onks näille ruokaa? Onhan tää. Ai, ne kerää noit marjoja. Siis ne keräs just 29 noit marjoja. No niin, saatiin taas upgradeattu. Eli nyt pitää tää Palkear Workbench ja Statue of Poveri. Okei, eli tää ja sit tää meidän pitää tehdä. Ja muuten, hei, saadaan seinätortseja. Toi on muuten hyvä. Onks täällä se muualla? Ei. Okei, me kokeillaan nyt ottaa meille tollanen melpaka. Ei, noi tansiit on myös. Ei, otetaan aika tansii. Nää on semmosia tosi hyviä työntekijöitä, mä oon sen huomannut. Olen pahoillani, kaveri. Mut sä oot niin hyvä työskentelijä. Elä nyt. Oh! Äiti! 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 Hei! Mä tarvin apuja. Auttakaa minua. Mulla ei ole staminaa. Ai. Ai. Oi, nyt otetaan se tonne palloon. Älä tapa mun sitä. Voi joku. Voi joku. Voi joku, mä oon jossain köynnöksissä. 3E. Tapa se. Mä sain sen meille. Tapa se. Ehkä me otetaan toinenkin apina. Toi teki 160 lämää. Noni. Show. 53. Ehkä me saadaan se. Noni, tuu vaan takaisin. 70, 80, 99, 100. Nice. Minne ne meni? Mä halusin semmoseen melpakaan ja sitten ne vaan katos. Mä en tiedä, minne ne meni. Mun tehtävänä olisi siis saada 5 tommosta lammasta meille. Mä nyt teen kaikkea ihan muuta kuin mun tehtäviä. Lähdetään kohta vähän seikkailemaan. Mä koitan vähän hakata täällä justiinsa näitä puita, kun me tarvitaan puuta. Että me saatais justiinsa rakennettua vähän enemmän meidän beissejä. Jos mä haluan rakentaa kattoa, mä näin sellaisen, että sun pitää rakentaa siis katto eka tälleen. Ei vitsi, kun tää muuten. Okei, eli tohon pitää eka rakentaa katto, että sä voit rakentaa sen jatkumaan tähän. Ilmeisesti. Katsotaan, toimiiko se nyt edes. Joo, toimii. Saisiko sen tuohon viereen? Eikö se pitää tehdä tohon? Ja sit se pitää laittaa tohon. Ja tää on nyt edessä, mä en tiedä. Ei, mä saan siihen katon laitettu. Okei, hyvä. Mä olin jo silleen, no niin, ja pyynkään meni tohon. Mutta tähän näyttää siis tyhmältä tällä hetkellä. Tai en mä tiedä, toisaalta ei, mutta me kyllä otetaan toi pois. Eli tästä kun nyt voi poistaa nämä alajutut, niin se näyttää nyt siltä, että siinä on vähän niinku kattoa. Pystyykö tohon muuten rakentaa? Okei, pystyy. Okei, hyvä. Tohon. Se on varmaan pakko tehdä, koska kattoahan ei saa mitenkään. Se on pakko tehdä tälleen. Sitten tohon pitää tulla kattoa. Ei herra jestäs. Miten mä oikein teen tää? 2000 years later. Joo, mä luovutan tämän suhteen. Voidaan tehdä, tiettäkö, silleen, että meille tulee vaikka yläkerta tähän. Se olisi ehkä olla niin kuin paras ratkaisu, jotta tämän saisi näyttää järkevältä, että tänne tulee yläkertaa, koska tätä ei muuten saa kyllä oikeasti toimia. Eli mä teen meille yläkerran, koska miksipä ei. Katsotaan, mitä tää haluaa. Tää haluaa, että me tehdään toi ball workbench ja toi statue, eli meillä ei varmaan riitä niihin mihinkään vielä. Tohon tarvii just kiveä ja kangasta. Tohon tarvii. Tähän meillä itse asiassa riittääkin. Mä en ole ihan varma, että mitä tää patsas tekee, mutta
mutta se voisi mun mielestä olla kyllä keskellä kylää. Noin, eli saatiin tällainen. Eikö niin, tää oli tää Enchants-juttu. Elikkä mulla on, ei nyt, ei kun mulla itse asiassa on. Mä voin laittaa kyllä, niin nyt mä niin kuin jotain tein. En ole nyt ihan varma. Mutta me voitais nyt lähteä näiden, mä en ota kaikkiin mukaan kyllä. Lähetäänkö, toi on väärä suunta. Lähdetään tutkimaan tota paikkaa, koska toi näyttää sellaiselta, että me halutaan mennä tonne. Ja me ollaan nyt tässä tosi vieressä. Jätetään orjat tekemään töitä. Oi, se kasvattaa noita. Kiitos, kaveri. Jätetään noi tekemään töitä ja me mennään tonne. Meillä ei tainnut olla vielä tollasta eläintä. Otiks mä meille tollasen? En. Niin, me voitais nyt ottaa meille toi, jos toi nyt... Hei, tuolla on tommonen checkpointti. Ehkä me otetaan se nyt ensin, ennen kuin me kuollaan tollaselle eläimelle. Reines Sondigai Tover. Ai niin, täällä on toi keivi. Eli joo, tuolla... Mä en tiedä, riittäisikö mulla... Mä en ole varmaan riittääks mun levelit. Ai niin, joo. Tuolla on siis bossi, jota mä en kyllä voi yksin tehdä. Me tehtiin se Jeren kaa ja meinattiin kuolla, joten... Sitä emme voi tehdä vielä. Tuolla on, ei juku, noi on nyt 5 levosia. Mä tarvisin povi, ei mennä, siellä on 5 noita. No thanks. Meillä ei ole muuten yhtäkään kanaa vielä. Toinen voidaan tappaa. Toivottavasti toi nyt tulee meille, kyllä tulee. Noin, saatiin kanaa. Eli nää niitä kananmunia tekee meille. Hei, olet niin söpö. Ja sinä autat meitä kokkaamaan ja sulattamaan. Pingviini. No oikeesti riskejä nämä omat lemmikit, mitkä auttaa täällä. Please, anna mun rakentaa tonne yksi tommonen. Se sopis niin hyvin tonne, mut ei. Eli pakko rakentaa sit ulos noita. No, noin nyt onneksi tekee mun puolesta noin. Rakennetaan tohon tollanen. Orjat työntekoon, kiitos. Tänne tulee nyt farmi. Tulkaa auttamaan. Minuutti 39. Help me, please. Sitten mennään hakkaan niitä lampaita, koska ne lampaat tulee sitten tänne. Jotkut muutkin eläimet, esimerkiksi semmoset isot lehmät, niin ne on, tekee maitoa täällä yömmässä. Noin, eli saatiin farmi tehtyä ja nyt lähdetään kuulkaa etsimään meille niitä lampaita. Hei, nyt tuolla on toi meepakka. Mä haluan sen oikeesti, koska mä en tiedä mitä se tekee. Niin me halutaan se ja me haetaan se nyt meille. Mun tää vuoden juttu, meidän pitäisi kyllä tehdä parempi, koska tää on niin surkee. Mut mä nyt toivon, että mä en kuole tälle. Oota, kaveri, kun se aina lähtee karkuun. Mä haluun sut. Oi, siellä on noita ihmisiä. Ei, älä mene sinne. Voira, ei, ne tappaa sen. Ne tappaa sen. Okei, okay, kun ne ampuu sitä, niin mä pöllin sen tässä samalla. Työskentelkää. Ne tappoi ne. Mä haluun sut. Älä tapa sitä mun pingviiniä! Älä tapa sitä mun pingviiniä! Tää on 11 levu, tää on muuten isoin mitä me ollaan otettu sitten. Se jäädyttää sen. Oh no, mulla ei oo tätä. Ei toi villisikaki yhtäkkiä hyökkäs. Missä se meni? Ei. Toi mun pingviini tappoi villisian tuolla. Hui kauhee! Älä mene karkuun, toi on niin söpö. Sä oot niin söpö! Mun on pakko saada sut. Tää mun vuoden klopi ei kyllä hirveästi tee. Noin, mä otan nyt tän mun eläimen takaisin. 14 vaan. Please, peli! Ei. Ei! Mulla on enää... No. Miksi se menee... Miksi noin mun pallot ei osu tohon? Miksi mun pallot ei osu? Mulla on enää 2 palloa. Ei, mä en saa sitä. Please! Yes! Me saatiin se! Oh, me saatiin se! Voi, sä oot niin söpö!
helvetti, ja mä hyppäsin jonnekin ihan... Miten me päästään takas ylös? Pääseekö mä kiipeä täältä? Ota, mä otan sut tänne. Sä et välttämättä osaa samalla lailla kiivetä kuin minä, vaikka sä ootkin tollanen eläin. Oi ei. Voi ei. Tässä voi kerätä staminaa. Me saatiin niin söpö eläin meille, että mä en kestä. Tollasen mä olisin vielä halunnut, kun noi on semmosia, noi villisiat on sellaisia, että sä voit tota ratsastaa niillä. No niin, täällä oli nyt näitä ukkeleita. Mä näin äsken aitaa jossain, kun mä kiipesin. Joo, tuolla on tommonen kylä. Nois kylissä on siis... Ei, kun tää on semmonen... Hei! Tuolla on muuten muna. Kuoleks mä nyt, jos mä hyppään tänne? Oh my god! Au. Mä olen ninja. Mä olen kuolematon. Hyppään nyt sinne. Veteen. Noin. Täällä voi siis ostaa. Siis mun beissihän on tässä niinku ihan lähellä. Ihan superhyvä. Ja täältä voi siis travelaa. Meidän on pakko käydä siis... Eikö noi hyökkää? Ette kai te hyökkää. Koska mä vahingossa silloin löin tommosta. Elikkä täällä on siis taloja. Ja täällä pitäisi olla myös myyjiä. Sä te ootte. Täällä on ukkeleita. Moi, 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 moi. En mä jaksa jutella teille, kun noiden kanssa juttelemiset ei musta tuntuu, että sitten mitään hyötyy. Joo, tämä tyyppi on täällä. Täältä voi nyt ostaa niitä juttuja, mutta mä en nyt tarvii mitään. Mutta täällä voi ostaa ja sitten voi myydä. Ja sitten täällä on ehkä myös toisiin tommosia tyyppejä jossain. Täällä on joku nukkumassa sängyssä. Mäkin haluan tollasen sängyn. Tuolla on muuten luola myös. Eli voitaisko ehkä vois merkata tonne, että tossa on keivi. Tohon, ja sit otetaan tohon keivi. Koska sit jos te haluatte nähdä tätä lisää, niin me aletaan totta kai tutkimaan myös näitä. Ja nyt kun mä oon muuten täällä, niin mä voin fast travelaa tonne meidän kotiin. Tämä menee nytten töihin. Mä en tiedä mitä se tekee. Metsä sinne rantsiin. Sano, että susta saa villaa. Kriising. Ei kun näistäkin saa villaa. Voi mikä töppänä. Okei, me saatiin villaa. Meidän piti tehdä se tää. Ja nyt me saatiin villaa. Elikkä clothes pitää tehdä. Saadaan myös meille vaatteet. Se olisi nimittäin ihan kiva. Eli Maksimi, joo, sieltä vaan. Ja buildotaan. Tää on niin hyvä peli. Mä en kestä oikeesti. Pitkä aika ei ole tällaista peliä, mitä jaksaa oikeasti pelaa, ja niin kuin jotenkin pelaaminen on aina niin kivaa, niin sit on kiva, kun mä voin vaan kuvaa tästä videoita teille, ja mä... Oi, anteeksi! Ups! Toivon, että tykkäätte katsoa näitä, koska nämä on vaan niin kivoja. Ei juku, me tarvitaan noin paljon puuta. Hei, kun me opittiin nyt tää, siihen tarvii 50 puuta. Mut nää siis aina kasvaa uudestaan. Jos sä rakennat talon tähän päälle, niin sit ne ei kasva. Mut jos sä jätät ne tälleen, niin nää kasvaa uudestaan, joka on kyllä superhyvä. Okei, eli nyt me rakennetaan tää tällainen workbenchi. Eli laitetaan tää vaikka. Se ei saa olla liian lähekkäin, koska muuten niihin on vaikea koskea. Mutta tohon tollanen. Ja nyt rakennetaan tämä. Kiitos avusta, kaverit. Noin, eli nyt me voidaan tehdä tällainen. Ja mä haluan tämän. Elikkä, koska meillä on se yksi tulipokemon, niin toi on kertakäyttöinen, mutta toi on vähän niinku semmonen spesiaali isku tai sellainen. Sulla tulee niinku, jos tää on se, mun mielestä tää on se, sulla tulee niinku flame tover siitä sun eläimestä. Niin me tehdään tällainen nyt valmiiksi meille, että me voidaan sit jos... mun mielestä tossa tutorialissa oli tehtävänä, että sun pitää voittaa se bossi. Ja se on vaikee yksin. Mä en tiedä, miten pärjääks mä niinku yksin. Mut joo, nyt me saatiin taas tehtyä tää, eli voidaan upgradea. Nyt pitää tehdä Crusher, Stone Pit ja Lockinsight. Toi Lockinsight oli se, mitä mä halusinkin seuraavaksi tehdä. Ja meillä riittää siihen. Mä haluan, että näin on hirveän lähellä. Niin laitetaan tänne. Laitetaan tähän tällainen. Ja nyt tulkaa please auttamaan, koska tässä kestää. Elikkä sitten jotkut noista eläimistä hakkaa tähän koko ajan puuta. Ja sun ei tarvii itse olla koko ajan hakkaamassa puuta. Tää on ihan super hyvä. No niin, siinä on nyt tollanen. I'm so sorry. Saatiinko me leatheria siitä? Ei. Mä en tiedä mitä eläimiä mä tarviin, että saa leatheria, mutta me metsästetään nyt. Noilta ei saa. Noilta saa niitä tulijuttuja. Näiltä varmaan muuten sais. No 4 levusia vaan. Okei, sorry. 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 Voi ei, mä löin sitä toistakin. Tulikohan siitä? Okei, toi nyt meni tonne, se kohta tulee. Sain leatheria, okei, tuu tänne sika. Oh my god! Vitsi se on nopee, eihän toi tee mitään muuta kuin se tolleen juoksee. Voit sä oottaa.
Odota. Mun on pakko heittää toi. Toi nyt vähän vois auttaa. Jäädytä se. Kaikki meni huttiin tuolla mun pingvinil. Tää on muuten 6-levonen. Tää oli parempi. Ei kun itse asiassa otetaan se meille. No ei sit oteta. Yritin ottaa ja tuhlasin mun pallot nyt siihen. Paljon mä tarvitsin leatheria, mä en enää muista. Tuolla on chesti. Ja täällä on keivi. Mä nyt merkkaan näitä. Joku jakso lähetään sit niinku... Oh my god, tuolla on noita. No on ihan sikaisolevusia. Täällä on nahkaa. Täällä on chesti. Äkkiä. Sain bounia ja jotain ja... missä meidän koti on? Se on tuolla, 140 metriä. Toi on ihan sikasöpö toi dinossom. Okei, alkaa aurinko taas laskea, niin... mennä äkkiä kotiin. Ai mä oon täällä puolella. Mä en tiedä mitä nää tekee, mulla ei ole tällaista ehkä ollut, niin... Tällainen, viksy! Aaaaah! Pingviini nyt. Toi pingviini trollaa mua. Kyllä me saatiin se. Oikeesti toi pingviini meinaa koko ajan tappaa. Sänky ja nukkumaan. Joku oppi jonkun air cannon. Noi voi oppia jotain skillejä yömmässä. Mä olisin halunnut... Ei, täällä on raidi! Oh my god, eka raidi. Ja mulla on niinku tällainen. Ei, me tarvitaan speari. Ei, mä en opetellut spearia. Enkö mä oikeesti opetellut spearia? Stone. Ei, mä en voi opetella spearia. Aika kivaa. Hei nyt! Ding. Mistä ne tulee? Ei se toi oo. Mistä te tuutte? Oh my god. Olkaa valmiina, kaverit. Ne tulee tuolta, talon takaa. Tuolta! Älkää olko isolevellisiä. Oh my god. Mä en oo taistellu noita vastaan, Jere! siis mä en ehittää poviin, mä tarvisin yhden puun, että mä saisin poviin. Oh no! Hei! Miksi noi menee ohi? Focus on work! Ei! Attack! Noniin, tuu tänne! Nyt kuule, kaveri! Mitä te hypitte tolleen? Huu! Mä oon ninja. Onneksi mä otin itselleni melpakan. Toi on ihan sika hyvä. Et tapas sitä! Oh my god. Tehtiinkö me se, kaverit? Mitä mä sain noilta? Mä sain ihan sikan arveita. Kiitos, kaverit. No niin. Tää oli vahingossa väärällä jutulla. Nyt töitä. Mä sain niiltä ammoi. Kuorse, mä sain ammoi ihan sikana niiltä. Herra jestas, eka raidikin tuli tos. Ja nyt mä tajusin, että mun pitää priorisoida. Meidän pitää tehdä povi. Firepovi. Joo. Oisko se ukkeli vielä täällä? Mä tarvisin... Paljon meillä on rahaa? Meillä on 400. Mä en jaksa... Matkustetaan nopeasti sinne itse asiassa. Moi! Haluaisin vähän tulla shoppailemaan, kiitos. Elikkä 2 tällaista. Kiitos. Bye. Thank you. Voitais vähän testata ja katsoa, että paljon, niin kuin jos me myydään, niin saaks näistä niin kuin paljon? Paljon näistä niin kuin saa? Jos mä vaikka myisin sulle leipää, sit saa niin kuin 100. 5 leivästä. En. Tosta saa 30. 16. 20. Okei. 1. Joo, ei kiitos. Jos mä luitotan nyt oikein, niin noista saa niin vähän, niin joo, ehkä mä en myy noin mun juttuja. No niin, sieltä tuli tollanen, ja nyt me voidaan laittaa se ton tilalle. Okei, hieno asento sulla. Voinko ampua? Eli jos sulla on firepovi, niin sulla pitää olla vaan fireammoi. En mä nyt tiedä, toisaalta siihen tarvii noit organei, niin mä en nyt tiedä. Ehkä me laitetaan toi chesti odottaa. Me nyt tehdään tällainen normi. Elikkä jossain vaiheessa, jos me mennään jotain bossia tappaa, niin sitten me voidaan tehdä tulinuolia. Mun peli crashash. Onneksi tää peli seivaa itse itteensä. Okei, se crash siihen, että mä en ehtinyt tehdä tätä. Okei, hyvä. Tää tallensi niinku aika hyvin oikeasti tää mun etenemisen, että mä jos ajankäsin, että menee paljon taaksepäin, mut ei. Noin, nyt meillä on povi. Oi, anteeksi. Kivaks se aina heittää ne tolleen hirveen julmasti. Noin, elikkä nyt on povi. Nice. Ei taas! Oh my god. Onks pakko? Mitä? Ei kun mä olin jo silleen, että mitä täällä tuhotaan paikkoja, mut kohta ne tulee. Mä tarvisin ehkä arveja lisää.
Mä vaan tässä vähän teen arvea, jos te vähän hitaammin voitte tulla. Onkohan, tos muuten lukee, no jotain papukajoja. Mä haluun tollasen meille. Yritetään ottaa tollanen meille, jos mä pystyn. Mä sanoin, että raidereissa pystyt niitä myös ottaa. Äkkiä auta mua, sieltä tulee ihan kohta tyyppejä. Oh my god, mun tyypillä menee HP alaspäin koko ajan, koska mä en oo syönyt. Ihan tälleen, by the way, olen Lovi. Wow. Okei. Okay. Okei, okay, ne on vaan 7-levus ja... Noi mun Pokemonit, ne tappaa ne varmaan tosi nopea. Ha, ottakaa siitä. Ottakaa siitä, ottakaa siitä, ottakaa siitä. Hei kaverit! Ootteko nyt tekemässä töitä? Voi ei. Ei! Voi ei, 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 voi ei! Please, antakaa se mulle. Antakaa se mulle. Nää mun kaverit tappaa se, jos ei se nyt tuu tähän. Oh my god, me suotiin se! Toi oli semmonen, mikä räjähtää ihan niinku creeperi. Vai mikä se on? Herra jestas. Ei, kun mulla on lista täynnä. Kai mä nyt sain se. Täällähän on. Okei. Okay. Testataan. Laitetaan toi tohon. Me otetaan toi melpakka mukaan. Näit voi siis laittaa tänne. Haa, kiitti. Mä en tiedä, mitä toi tekee. Mä sain silti sulan. Se tekee räjäyttäviä munia. Se voi itsekin räjähtää. Mä en tiedä. Mä en tiedä, saadaanko me oikeasti tuolta jotain munia, mutta tota joo, okei. Okay. Tota, nyt mä haluaisin sen satulan tehdä, että mä pääsisin pois täältä. Noniin, kaveri tuli auttaa loppuun. Okei. Okay. Okei, okay, tehdään nyt tälleen, lähdetään tällä. Mä tarvii siis lampaita. Ja mä veikkaan, että lampaita on täällä. Täällä ihan alkupaikassa mun mielestä siellä oli lampaita. Ellei ne nyt mene jotenkin eri lailla. Eli laitan toi tohon, elikkä testataan. Siellä on lammas, se on jättilammas. Ei joku airkannan, mut ei ku, se on vaan 2-levunen. Ei, mun pitää ottaa toi nyt itse ilman tätä mun eläintä, koska muuten mun eläin tappaa se. Oh no! Oh no! Oh my god, mikä, mä unohin. Mä unohin en ole tolleen. Oi ei! Sen kaveri suuttu mulle. Mä en nyt tiedä, tarvisiks mä ehkä mä tarviinkin apua. Ehkä mä tarviinkin apua. Mä otan sut sitten takas. Oh no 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 no. Oh, toi pois. Niin pakko, auta mua. Kato, se tulee täältä. Oi, oh, oh! Mikä? Mä tarviin tollasen. Mä tarviin sut. Mä niin tarviin sut. Mä tarviin sut. Mä tarviin sut, mä tarviin sut, mä tarviin sut. Odotan nyt hetki. Näittekö te? Meidän on pakko ottaa tollanen bossifightiin mukaan. Toi oli joku niinku Major Injury. Mä en tiedä, mut me saatiin nyt te herra jestas. Oota, mä tuun sun kyytiin. Meillä on pointseja. Mä laitan HP:seen, koska haluan enemmän HP:ta. Okei, no niin. Ja täällä on ehkä... Eiku, on täällä tällainen supernopeus kyllä myös. Ja sitten, okei, täällä on vaan niinku tollanen. Okei, tää ei ole niin hyvä kuin se yksi toinen, mutta joo. Okei, elikkä mennään nyt ensinnäkin alas täältä. Täällä on hirveästi kanoja. Missä ne kaikki lampaat? Tuolla on kana. Eikö siis lammas? Ja tuolla. Ne on tiettekö niin pienilevusia. Ui, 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 ui. Eiku hetkonen, mun piti kapturoida niitä 5, ei tappaa. Okei, meepäs nyt takaisin. Odota. Eikö se oli kuollut? Noin, eli vielä mulla loppuu noin jutut kesken, mut joo. Noin, eli vielä 2 me tarvitaan. Eli tosta. Noin, ja sit vielä 1. Toi on niinku niin semmonen helppo tehtävä, mitä mä en vaan niinku ollut tehnyt. Koska en tiedä miksi. Noin. Me tarvittais niinku 30 eläintä. Mut joo, nyt mulle tuli toi bossitehtävä, jota mä en halua tehdä vielä. Toi on vaan 9-levunen. Mun on pakko saada toi. Paljon mulla on niitä palloja? Mulla on niitä palloja 5. Okei, me otetaan toi meille. Toi on niin hyvä. Hui! Kauhea, mulla ei oo spearia. Tajusin tässä justiinsa.
Ui kauhee! Toi mun... Oi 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 kaveri! Oo, mun on pakko laittaa se tonne palloon, koska mä muuten kuolen. Leipää, leipää, ei mä nehtyny! Se olikin mua oma, mä kuolin. Voi rähmä. Nyt mun kaikki itemit on tuolla ja mun pitää mennä hakemaan ne. Mä joudun nyt mennä tonne. Miksi mä en voi travelaa näiden kautta? Okei, mä olin aika lähellä kuitenkin. Oisko se vielä lovi? Oikeesti mä haluun sen. Ei, se on täys HP. No totta kai. Mun on pakko. Mä haluun to. Wow. Mun pitää vaan väistellä. Voi rähmää! Mä en osaa. Oh my god, mä kuolen. En mä varmaan saa tota. Voi ei, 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 voi ei. Jos mä vaan kiven takan piilos, jos mä vaan syön. Jos mä vaan annan niiden hoitaa hommaan. Mä haluisin niin tonna. Miksi mun HP ei mene ylöspäin? Älä nyt jaksaa! Hei, nyt ei mitään tommosia kanojakin. Oh my god. Miks mun HP ei mene ylöspäin? Okei. Okay. Mä yritän nopeasti tässä syödä. Voisko noin mun eläimet nyt auttaa mua? Kato, mä voin olla tässä. Ja sit mun lammas voi tuhoa sen. Tuhoa se kaveri, 4-levonen lammas. Onks mulla mitään muita? No, itse asiassa mulla on kyllä toi. Oh no! Ei juku! No oikeesti mä haluan ton. Wow. Ei, mä heitin ohi. Yksitoista prosentin mahdollisuus. Please, peli. Please. Ei joku, mä en saa sitä. Mulla on enää kaksi palloa. Mulla on enää kaksi palloa. Nyt 21. 40% mahdollisuus. Tule pois. Please. Mulla ei enää palloja. Ei, mulla ei enää palloja. Olisiko täällä jossain palloja? Don't mind me, don't mind me. Oh, la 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 la. Älä! Voi rähmä. Voi rähmä, mä olen 20 HP:ta. Syö, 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 syö. Hiila, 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 hiila. Mun pitää jukea toi. Kattokaa. Mä pystyn tähän, mä pystyn tähän. Mä en pysty tähän. Mä pystyn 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 tähän. Yksi pallo. Mä kuolin samaan aikaan. Voinko mä edes nähdä, saiks mä sen? Mä sain sen! Mä sain sen! Mä sain sen! Mä sain sen! Se ehkä on meidän kotona. Mä en tiedä, mut meidän pitää mennä kotiin, että mä saan tietää, onks meillä se. Okei, mä kuolin tonne, ei mun kannata mennä. Ei vitsi. Mulla on tää Baldek täynnä, niin mä en nyt tiedä vielä. Me ehkä saatiin se. Nyt please peli. Please peli. Se on täällä! Me saatiin se! Tää on ihan paras. Tää on oikeesti, tää on näistä parhain. Mulla ei oo nyt sille satulaa. Voinko mä opetella sille satulan? En vielä. Tulisiko se tänne niinku... Kun tiettekö, kun tää menee silleen, että se lemmikki, minkä sä otat, niin sit se on tuolla. Mulla on muuten 0 noita. Tällä me saadaan sit niitä munia tehtyä. Oh my god. Täällä se on.
Se on vasta 12-levunen. Me nyt saatiin se etukäteen. Toi on ihan paras oikeasti näistä. Oi hitsi. Ja Stone Pit ja Crusher. Voidaanko me tehdä edes niitä? Stone Pit on toi ja Crusher on toi. Me voidaan opiskella noi. Meille nyt riitä näihin. Niin me lopetetaan tää jakso tähän. Ja jos te haluatte nähdä jatkoa tälle erittäin hauskalle seikkailulle, heitäpä liikkeen videolle ja muista tilaa kanava ja kommentoi tänne alas vielä jotain. Se supporttaa tätä kanavaa. Me ollaan kyllä aika hyvin kahdessa jaksossa päästy edentymään, ainakin mun mielestä. Me nähdään ensi videossa. Toivottavasti piditte videosta. Moi moi!